Verbit. Verbi joutua. Tässä videossa puhutaan verbin joutua merkityksistä ja rektiosta. Joutua on intransitiivinen verbi. Se tarkoittaa, että sillä ei voi olla objektia. Verbi joutua ilmaisee tahatonta, välttämätöntä ja epäedullista muutosta sekä vahvaa pakkoa. Verbin joutua jälkeen voi olla substantiivi tai toinen verbi. Katsotaan esimerkkejä substantiivien kanssa. Pekka joutuu sairaalaan. Rikollinen joutui vankilaan. Me etsimme sinun taloa, mutta jouduimme umpikujaan. Näissä lauseissa verbin joutua jälkeen on substantiivi, joka ilmaisee paikkaa. Tämä paikka on illatiivissa, eli mihin muodossa. Ihminen muuttuu johonkin paikkaan, vaikka ei halua mennä sinne, eikä se ole mukava paikka hänelle. Seuraavissa esimerkkeissä ihmisen olotila tai asema muuttuu. Pekka joutuu leikkaukseen ensi viikolla. Tyttö joutui naimisiin. Työntekijä teki virheen ja joutui vaikeuksiin. Substantiivi on illatiivissa, eli mihin muodossa. Ihmisen olotila tai asema muuttuu ja muutos on huono, epäedullinen ja epämukava. Ihminen ei voi välttää tätä muutosta. Pekan on pakko mennä leikkaukseen. Tytön on pakko mennä naimisiin, vaikka hän ei halua. Työntekijä ei voi välttää vaikeuksia. Seuraavaksi katsomme esimerkkejä, joissa verbin joutua jälkeen on toinen verbi. Tänään joudun lähtemään kotiin aikaisin. Teemu joutuu tekemään ylitöitä. Opiskelija joutui ostamaan oppikirjat. Huomaa, että toinen verbi on maan muodossa. Se on kolmannen infinitiivin illatiivi. Puhekielessä kuitenkin voimme sanoa toisen verbin perusmuodossa. Joudun lähteä kotiin. Teemu joutuu tehdä ylitöitä. Opiskelija joutui ostaa oppikirjat. Mutta muista, että se käy vain puhekielessä. Verbillä joutua on kolmaskin merkitys, mutta se on harvinaisempi. Verbi joutua voi tarkoittaa tehdä tai onnistua tekemään jotakin ajoissa. Esimerkiksi joutua voi tarkoittaa samaa kuin ehtiä ja keritä. Minä jouduin paikalle ajoissa. Minä ehdin paikalle ajoissa. Opiskelun iloa. Katso verbeistä lisää.